Kuule, mä ajattelin, että me mentäis tuohon kakkoskerrokseen. Siellä on meidän grafiikan museo näyttää. Lähtisit sä mun kanssa? Joo. Eli 35 vuotta sitten tehtyjä töitä jopa. Eli nämä tekijät, jotka on tehnyt vaikkapa nämä työt täällä, niin nämä on kuule varmaan 50-vuotiaita nyt. Ja voi olla, että heidän lapsia, monet heistä on isiä ja äitiä, niin voi olla Annatalo-oppilaita nyt. Siellä on sitten kuvia grafiikan tunneilta. Joo, katoppa. Siellä käsitellään tulta. Eli siinä on semmoinen pohjustus. Se poltetaan tuohon kuparilevyyn kiinni. Tämä on kuule kohopaino, mutta nyt puhutaan syväpainosta. Täällä mä luulen. Kato, ihan tuommoisella piikillä piirretään tarkasti se kuva. Hänellä on tuossa luonnos ja hän tarkkaan piirtää. Eli siihen jää ne viivan jäljet, se pohjustus lähtee niistä pois. Ja sitten se levy laitetaan tänne. Niin arvaatko, mitä sille tapahtuu? Se pohjustus on lähtenyt niistä viivoista pois. Se syöpyy se levy ja ne viivat menee niinku uurteiseksi siihen levyn pintaan. Ja sen jälkeen siitä voidaan, kun siihen laitetaan väriä, niin vedostaa prässillä työ. Ja tuolla toisella puolella on esimerkiksi täällä semmoinen työ, eli tässä näkyy ne viivat, jotka on syöpynyt siellä hapossa. Ja sit siihen on laitettu väriä päälle. Ja ne värit menee sinne syvempiin uurteisiin. Täällä meidän museossa on tuolla keskikäytävällä sit esitelty sellaisia levyjä ja niitä piirtimiä. Ja siellä on sitä pohjustusainettakin pikkupullossa, että me voidaan tutkia, että mitä välineitä tarvitaan tällaiseen työskentelyyn. Tämä on tässä sen takia, että lapset näkisivät, että minkälainen se prässi on, mutta todellisuudessa siellä meidän luokassa se prässi on monta kertaa isompi. Kuule, Paju, tunnetko tämän maalauksen? Oletko nähnyt tätä koskaan? Kuka nyt ei sitä näkisi? Ai se on niin tunnettu, no joo, siinä on Mona Lisa, mutta tuossa vieressä huomaat sä, joku lapsi on tehnyt Mona Lisan oravana. Eli se on suomalaismetsässä ja katos noit silmiin, ne tuijottaa tuota oikeaa Mona Lisaa. Mä teen aika paljon sellaisia vähän samoja juttuja, mutta sä muunat niitä. Joo, sä saat inspiraation jostain, vaikkapa maalauksesta. Ja sit sä lähdet tekemään sun omaa juttua siitä. Niin. Toi on just hirveän hyvä, kiva metodi. Täällä on kaksi tämmöistä ihan pikkunäyttelyä. Ja nämä on sellaisia niin jäänteitä vanhoista näyttelyistä, että tämä piirtäminen näyttelyyn liittyvä kokonaisuus, niin tämä taitaa olla ihan, onko tämä parikymmenen vuoden takaa? Ja nyt tämä kuva jossain. Onko se tutun näköinen?
On. Joo, katsotaan. Tämä on nimittäin postikortti, eli niin kuin sä näet, tässä on postikorttitelineitä. Ja tuota, se on lähetetty Annan talolle. Ja siellä lukee, mitä siellä lukee? Annan talon piirustusnäyttely. Joo, eli piirustusnäyttelyyn lapsille lähetetty tämmöinen viesti. Ja tämä on varmaan kuule tämän teoksen nimi. Se on Tosi rakkaus, eli True Love. Ja tämän on tehnyt Tiina Ketara vuonna 2001. Niin, tässä on kolme erilaista kenkää. Ja nämä on lasten tekemiä. Mutta mistä materiaalista ne on? Täältä ne ainakin näyttää jotain paperilta, kankaalta ja jotain sarjaa. Joo, nyt kuule munkin pitää tutkia, kun sä kysyt tommosen materiaalikysymyksen. Kun mä katson täältä, niin mäpä luulen, että ne on tehty kipsinauhasta. Ja sitten kun se kovettuu, niin se on maalattu. Ja mitäs toi on? Jotain karva. Joo, se on oikein herkän näköinen toi karva. Samoin täällä. Ja sitten on jatkettu sen kengän koristelua.